can't take that chance. No chance. I need to do what it says. I have to. Let me out. Let me out! Let me out! Let me out! Bomb. The mission and what is at stake. I have come to trust each of you with my life, but I have also heard murmurs of discontent. I share your concerns. We are trained for espionage. Kunhan salariaanit joskus käynyt piirtelemässä noille niin kuin pelloille maapallolla 1900-luvulla niin piirroksia. Think of our heroes. A silent step. Kaappaamassa lehmiä. Single shot. Or the ever alert, who kept armies at bay with hidden facts. These giants do not seem to give us solace here, but they are not all that we are. Before the network, there was the fleet. Tämä oli niin kuin ensimmäinen kohtaus, mikä oikeasti kertoo salariaaneista tässä pelisarjassa, niin kuin sillai, tai STG:stä enemmänkin. Hän on... Our influence stopped the Rachni, but before that, we held the line. Our influence stopped the Krogan. But before that, we held the line. Our influence will stop Saren. In the battle today, we will hold the line. Good luck, Commander. I hope we will meet again. Yksi läpipelu, mitä mä en ole vielä tehnyt, on se niin kuin, että kaikki menee ihan pieleen. Siis niin kuin, ihan niin kuin kunnolla pieleen. Se vaatii jonkun verran säätämistä, mutta moikka! Kiitos, että katsoitte. Comcheck, do you read me, Commander? Loud and clear. Good. We'll start our push. We'll try to make it to the AA guns, but it might be up to you to finish the job. And Commander, if you see any way to undermine their defenses, we could definitely use the help. Shadow is on the ground. Shadow on the ground. Heti alkoi. Operaatio, joka kesti tasan 3 minuuttia. We can't reach the Geth turrets. They're out of range. Nyt itse asiassa saattaisi olla ehkä vähän siistimpää, jos... Ouch. Toi on muuten... Okei. Aina välillä tulee syyttäneeksi sitä, että niinku tää tekoäly ei ole tarpeeksi aggressiivinen tässä pelissä, mutta nyt oli tarpeeksi aggressiivinen. Oli silleen niinku ihan tarpeeksi aggressiivinen.
Okei, 300 itemiä saa näköjään olla maksimissaan. Pitää myydä tai... Miksi mulla on tää mukana? Käynyt taas kaupassa tyhjentämässä ihan ikiaikoihin, voisin sanoa jopa. Täällä on vielä tämmöstä jotain ihan sekundaa. Ainakin on tullut nyt toi niinku rikas... Rikas tota noin niin... Saavutus. Koska sitä on oikeesti niinku... Rahaa on niinku... Se on oikeesti kiven alla taas niinku kolmosessa. Olisiko joku hyvä mediumi, minkä voisin pistää päälle? Katsotaas. Vähän alempi tasoisia. Tässä on ihan kiva, että molemmilla tuossa olisi kaksi slottia, niin... Tai enemmän. Huippupanssareissa taas laitetaan kolmosta tai... Kuariaanien panssareita on vähän huonommin. Niin tästä pääsi näin kokkaamaan. Onhan täällä niin joo karttakin. Mennään vaikka vasenta reittiä. Vaan satelliitti. No okei. Ymmärrän, että se voi poksahtaa siitä.
Aircraft heading to perimeter stations to recharge. Bunker up before they come back. Syy, minkä takia mä haluaisin, että nämä STG:n kaverit selviää, niin on se, että koska niistä voisi olla sitten hyötyä kolmosessa. Mutta tosin kolmosessa ei kuulemma enää ole niin iso ongelma sen loppupelin kanssa, että sä tarvit tietyn pisteen määrän, että saa parhaimman lopun. Tai parhaimman ja parhaimman lainausmerkeissä tietysti. Liani pysäytti itseensä. Okei. Mercenary 7. Kuitenkin noita suojaa tässä vaiheessa mieluummin kuin biottista suojaa. Tuo biottinen suoja on vähän niinku mun käsittääkseni DR niinku biottisia voimia vastaan. Ja tai teknisiä voimia vastaan. Niitä tulee paljon niinku tietyissä tilanteissa peliä. Miks tällä ei muuten enää tota Karnakee. Ouch. Just meni ohi. Ihan niinku toi Karnake. No ei tietenkään sillä Karnake, jos sillä on tarkkuuskivääri käytössä. Ihan ok Liaralle. Hakkeroita. Noin. Siihen loppu se surina. Nyt tokan questimerkki ei kadonnut. Nehän taisi melkein kokonaan tai poistaa tollaset niinku ohje tekstipätkät tosta kakkosesta, että jotenkin tämä Mass Effect 1 oli semmoista kokeilua, että BioWare, että miten tehdään semmoinen räiskintäpeli, jossa on roolipelielementtejä, että se on uusi juttu. Materialized, we may be getting
help from Shadow. Okei, eli tässä on niinku sekä... Joo, sekä tarkkuutta että tota noin. Riveikkaan sanoo skannereita vaan tuli. Sivua vasta vaikka sisään. Kompa-optiikkaa näköjään tulee ihan hyvin. Mä en usko, että niistä on taas hyötyä hirveesti. Aseessa Compact Optics. Alkaa suu muuten kuivaa vaan tässä hetken aikaa. Noin. We've got access to base security. We can cut the alarms from here, maybe even trigger alarms on the far side of the base.
It'll clear the guards out for us, but they might be too much for the Solarian teams to handle. Just disable the alarms. We can handle any guards inside. Ei mennä ihan täysin renegadeilla täällä. Mä haluan, että niitä on elossa vielä seuraavassakin pelissä noita salariaaneja. Ei heti olla pääsemässä kyllä kauppaa, mutta... Täytyy varmaan jotain sitten tehdä, jos... Tuon saa kyllä heittää menemään. No, näiden kahden välillä mä oon vähän tässä heilunut, että... Kumpi on nyt parempi. Sitten jääty ihan kunnolla. Medikeelit on tapissa. Nobody's going anywhere till I get some answers. Private Nano Savat of the 3rd Infiltration Regiment STG, man. Captured while on reconnaissance 6 days ago. Glad to answer, man. Never any questions from these bastards. Just whispers and poking and cunning. I'd say anything to get out and get some payback. That's not too much to ask, is it? A little payback? What did they do to you, soldier? Experiments, but I don't know what for. The effect of incessant whispering on my shortening temper? Who knows? I just need out. Something's not right here, Shepard. Setting him free could endanger the mission. No. No! I need to get out. This room is too small and it keeps talking and I really want to get out of here and get ei ole ihan kaikki kotona. I need to get out. Let me out. I can't take that chance. Can't take that chance. No chance. I need to do what it says. I have to. Let me out. Let me out! Eikö täältä muita uloskäyntejä? Krokenin passareita me ei enää tarvita. Noin, sitten saatiin... Oikein hyvä haulikko talilla. Ehkä tyydy vähän. Mikä ettei tääkin oo ihan kiva.
Lieralla taitaa olla paras mahdollinen. Rynnäkkökivääri. Lisää vankiloita. Oh, you're not a Gath, and you're not wearing a lab coat. I guess I'm glad to see you. Lieutenant Gonto Imnes of the 3rd Infiltration Regiment, captured during recon. I assume the fleet was called in to destroy the base? The transmission wasn't clear. The fleet's not coming. I see. Then you must be the infiltration team. I know the captain. He will want this facility destroyed. My team was altered, indoctrinated. He knew about the breeding grounds. No, tää ei oo yhtä hullu, kun se on lähellä ollut tyyppi. And far more horrifying. I watched good people reduced to mindless husks. There wasn't anything left. Others died during the experiments. I envy them. Do you know anything about the experiments they were conducting? They were studying indoctrination. Symptoms, progress. Saren uses it to control his people, but I don't think he fully understands it. I don't know much else. I just saw what it did to the others. Turn them into empty husks. I can't end up like that. Please, let me out. I'm opening your cell, but then you're on your own. Don't look back and hope to outrun the blast, hmm? A better chance than I had before you showed up. Thank you, human. And good luck. You'll need it. These look docile. Their minds are gone. Vaikka se toimii, se indoktrinaatio. It is cruel beyond measure. Better to die than to live like this. Just kill them where they stand, Shepard. Are you certain? It's what I would want. Lakittaa hetken aikaa. Lakittaa hieman enemmänkin itse asiassa. Jos mä poistun pelistä. Ja menen takaisin peliin, niin. Joo, toi on aika jännä. Jännä toi noin toi bugi, että mikä niin, mikä tota lagimista aiheuttaa sitten, että niin. Oletettavasti semmonen asia, mitä voidaan korjata ihan hyvin niin kuin päivityksellä jatkossa. Noni. Ei, okei, nyt tää on ladattu tää pelitilanne. Uhu. Aika raaka laki. Okei, nyt parani hieman. Mä kokeilen uudestaan ihan niin kuin nyt poistua pelistä tosiaan ja sitten niin ihan suljetaan toi laukaisuohjelmakin.
Joo. Koska siis huomesta varmaan niin se välittömästi tuon animaation jälkeen, cutscenein jälkeen niin kuin se vaan yksinkertaisesti alkoi jökittää ihan massiivisesti. Ja se kertoo siitä, että se on varmaan jonkinlainen muistivuoto itse asiassa. Ei vapauta tarpeeksi muistia ja täyttää muistin ja sitten se niinku alkaa sen takia niinku lagittamaan. Koneella on siis vähemmän muistia käytössä kuin sillä oikeasti on. Joo. Täällä käynnistetään toinen kunnolla uudestaan. Kun se ruudunpäivityshän oli ongelma siinä vanhassa tota pelissä niin kuin uusilla järjestelmillä. Olikohan tää alun perin 32-bittinen ja muuta tällaista näin. Että jos se olisi vaan okei mun järjestelmässä, mutta kun on muitakin striimaajia seurannut. Ja olemme täällä taas. On muuten järkyttävä laki. Paitsi kun siis tää toimii hyvin. Paitsi jos se on OBS taas kerran. No niin. On kyllä nyt tosi raaka laki. Edelleenkin se on olemassa. Hyvin nyt mieleen, niin vanhat kunnon ajat. Tää oli about sitä niin ensimmäisen kerran, kun Masterpiece pelasi, niin... Tänä tuntui siltä niin kuin se olisi varattu niin kuin joku. Tää yrittäisi se prosessorilla tätä grafiikkaa pyörittää eikä. Ja liera muuten tipahti.
Eikä niinku näytön ohjaamella. On me. Tää on melkoinen slideshow tällä hetkellä. Okei, nyt parani vuorin ruudunpäivitys jonkin verran. Let's hear it. Who are you and what do you want? Ranoth the Noctis, neurospecialist. But this job isn't worth dying over, or worse. You think the indoctrination only affects prisoners? Sooner or later, Saren will want to dissect my brain too. Give me one reason I should help you. I can help you. This elevator behind me goes to Saren's private lab. I can get you in. See? Full access. All of Saren's private files. Are we good? Can I go? What were you studying here? It's that ship, Sovereign. It emits some kind of signal. Undetectable, but it's there. I've seen the effects. Saren uses it to influence his followers. On muitakin niin kuin striimaajia, jotka on sanonut, että niin kuin alkaa esimerkiksi isolla planeetalla jökkimään, että ruudun päivitys on selkeästi todella huono. Mä en tiedä, ketkä on päässyt tähän asti vielä, että onko tämä nimenomaan tässä paikassa. Mutta että on muutkin sanoneet, että niin kuin ei ole niin kuin ruudun päivitys sitä, mitä pitäisi olla. What do you mean by collateral damage? Ja kun siis tässähän, jos huomasitte, nyt on huomattavasti parempi ruudunpäivitys. Okei, striimissä se ei välttämättä näy, kun freimit on laskettu kuitenkin. Mutta niin, siinä oli melkoinen jökkiminen äsken. Sitten kun alkoi katsiin, niin se parani aika nopeasti. It happens to everyone at the facility. My first test subject was the man I replaced. Now I just want to get out of here before it happens to me. Eli siis mitä tässä todennäköisesti tapahtuu on se, että cutscenein alussa se lataa uudet shaderit. Peli lataa uudet shaderit, jolla se valaisee nämä niin kuin hahmot. Okei. Niissä on eri valaistus kuin normi niin kuin, räiskinnässä. Ja jotenkin, kun se alkoi välittömästi jökkimään sen jälkeen, kun oli se telotuskohtaus cutscene, niin jotenkin se ei ladannut niitä shadereita pois muistista, eli se varas muistia todennäköisesti enemmän kuin sen piti. Tää on todennäköisesti niinku se, miten ne pystyy niinku tän selittämään ja korjaamaan. Guatesta, mistä on tehnyt joskus itsekin, niin täytyy huomioida sen, että miten ne ongelmat saadaan korjattua. Indoctrination is subtle. By the time the effects become noticeable, it's usually too late. Tell me more about this signal. Signal's not exactly the right word. There's some kind of energy field emanating from the ship. It changes thought patterns. Over time, days, maybe a week, it weakens your will. It becomes easier to manipulate and control, but it's a degenerative condition. There's a balance between control and usefulness. The less freedom a subject maintains, the less capable it becomes. I'm gonna blow this place to hell and gone. If you want to make it out alive, you better start running. Tyly meininki. What? You can't. But I'll never. Oh! No niin. I believe you enjoyed that, Shepard. No niin, katsotaan. Ruudun päivitys on kunnossa. Se on niihin cutsceneihin siirtymät ja niissä vaikuttavat shaderit todennäköisesti nyt se niinku ongelma.
mikä tarkoittaa sitä, että se on itse asiassa ihan hyvin korjattavissa. Ihan täysin korjattavissa oleva juttu. Sitten kun ne saa palautetta, niin kun ne saa pistää tota noin niinku fiksaten, niin sanotusti. Mikä on ihan hyvä juttu, koska seuraava kohtaus on suhteellisen vaikuttava. Sanotaan nyt sillä lailla, että olin niinku yllättynyt. Yllättynyt tota noin alunperin pelatessani. Korjattava ongelma. Siis tässä on yllättävän vähän ollut pukeja, niin mä olen niin kuin sillai ihan ok sen kanssa. Shepard, look over here. It's another beacon, like the one on Eden Prime. Ha. Huh. I get the feeling something bad is about to happen. What's an English sound? You are not Saren. What is that? Some kind of VI interface? Rudimentary creatures of blood and flesh. You touch my mind, fumbling in ignorance, incapable of understanding. I do not think this is a VI. There is a realm of existence so far beyond your own, you cannot even imagine it. I am beyond. I am Sovereign. Sovereign isn't just some Reaper ship Saren found. It's an actual Reaper. Reaper, a label created by the Protheans to give voice to their destruction. In the end, what they chose to call us is irrelevant. We simply are. The Protheans vanished 50,000 years ago. You could not have been there. It's impossible. Organic life is nothing but a genetic mutation. An accident. Your lives are measured in years and decades. You wither and die. Tällä planeetalla ei yhtään mitään kivaa tapahdu. Näytti lomapaikalta, mutta onkin ihan kurjaa. Sotaa vaan ja kavereita kuolee ja Shepard on edelleen galaksin johtava kuolinsyy. There is an entire galaxy of races united and ready to face you. Confidence born of ignorance. The cycle cannot be broken. Cycle? What cycle? The pattern has repeated itself more times than you can fathom. Organic civilizations rise, evolve, advance. And at the apex of their glory, they are extinguished. The Protheans were not the first. They did not create the Citadel. They did not forge the mass relays. They merely found them. The legacy of my kind. Why would you construct the mass relays, then leave them for someone else to find? Your civilization is based on the technology of the mass relays. Our technology. By using it, your society develops along the paths we desire. We impose order on the chaos of organic evolution. You exist because we allow it, and you will end because we demand it. They are harvesting us, letting us advance to the level they need, then wiping us out. What do you want from us? Slaves? Resources? My kind transcends your very understanding. We are each a nation, independent. Free of all weakness. You cannot even grasp the nature of our existence. Where did you come from? Who built you?
have no beginning. We have no end. We are infinite. Millions of years after your civilization has been eradicated and forgotten, we will endure. Where are the rest of the Reapers? Are you the last of your kind? We are Legion. The time of our return is coming. Our numbers will darken the sky of every world. You cannot escape your doom. You're not even alive. Not really. You're just a machine, and machines can be broken. Your words are as empty as your future. I am the vanguard of your destruction. This exchange is over. Commander, we got trouble. Lay it on me, Joker. I love bad news. That ship Sovereign? It's moving. I don't know what you did down there, but that thing just pulled a turn that would shear any of our ships in half. It's coming your way, and it's coming hard. You need to wrap things up in there fast. This console is no longer functioning. Ideas, Commander Shepard? We'll head for the breeding facility. Time to blow this place to hell. Right, Commander. I'll meet you there. Joker out. Joo, pieniä teknisiä puutteita vs. isoja teknisiä ongelmia alkuperäisen kanssa, niin mä kyllä tykkään. Tää on mun lemppariversio tästä pelistä ihan ehdottomasti. Ei edes voida niinku väitellä asiasta vaan. Se oli nopee. Mä en yleensä innostunut noista kerrasta poikkiosumista, mutta ehkä tarkkaampujen kanssa niinku lisää vähän kunnioitusta.
Okei, nyt Talilla on siinä kaksi tähtäinä. Tallennetaan. Mutta totta kai tarkkuuskiväärin tällä kertaa käyttö. Pitää vaan olla nopeampi. Siis tää on niinku se pitää kuin vanha sanalasku. Ne pääsikään kaverit käyttämään niinku noita voimia, niin yhteistyönä mentiin eteenpäin. Yritti vielä ilmaisu sua siihen. Selvä. Mä en tykkää raketeista kautta. Oli vähän ehkä ansaittu. Mitäs lähdin syöksymään eteenpäin. Okei. Okay. Se on. Hajotan ole. Niin rauhallisesti tää. Eli näitäkin sapotaan overloadiakin voisi käyttää. Niin siis overloadia voisi käyttää kohteessa. Se oli melkoista painajaistaistelua, niin vanhassa versiossa juuri näitten näin niinku minikaleksaskeleton, onko tulla paremmin? Sama molemmille.
Ja samaan aikaan tuli jotain hissistä. Täysissä. Tuosta tää alkaa olla pikkuhiljaa loppuvaiheessakin tää tehtävä. Katsotaas nyt. Ehkä mä vaan sitä tarviin sitä vahinkoa. Hauska toi talin hissi itselle, että se pomppii paikallaan. Tämmösiä pieniä tota yksityiskohtia on. Näyttää edelleenkin musta koppakuorilla toi Salarianin aluksen reaktori. Ei koppakuorilla, se on tuolta... Pistepirkolta. Bomb is in position. We're all set here. Commander, do you read me? The nuke is almost ready, Lieutenant. Get to the rendezvous point. Negative, Commander. The Geth have us pinned down on the AA tower. We've taken heavy casualties. Joo, tämä on paikka, missä vaiheessa niinku sotasuunnitelma menee täysin pirstaleeksi. Joo, no, mutta kun se vaan näyttää siltä. Get them out of there, Joker, now! Negative, it's too hot. You can't risk it. We'll hold them off as long as we... It's okay, Commander. I need a couple of minutes to finish arming the nuke. Go get them and meet me back here. You keep that nuke safe. Thank you.
Nää ragdollit heittelee niitä ihan, ihan mihin sattuu. Jo tän takia niitä on niitä näkymättömiä raja-aitoja muun muassa niin kuin vähän joka pelissä nykyään, koska muuten voi käydä sillä, että jos sä heität ragdollina jonkun objektin johonkin, niin sitten se glitchaa sinne. Tallennamme tässä vaiheessa. No niin. Millekäs ryhmäjäsenille pitäisi sanoa hyvästit? It appears the Geth have sent reinforcements. Chief, we just spotted a troop ship inbound to your location. It's already here, and it's bleeding Geth all over the bomb site. Can you hold them off? There's too many! I don't think we can hold them! I'm activating the nuke! What the hell are you doing, Williams? Making sure this bomb goes off, no matter what! It's done, Commander. Go get the lieutenant and get the hell out of here. Tää on niin kun... We can handle ourselves. Go back and get Williams. Tää on tota noin niin mielenkiintoista pelin kirjoittamista. Pelin kirjoittajat kirjoittaa tällaisen trauman, että sun on vaan valittava. Sä et voi pelastaa kaikkia, sun on toinen valittava. Sitten sä voit tuntea sitä päätöksestä huonoa omaa tuntoa koko pelisarjan loppuun asti. Walking Deadissä oli itse asiassa ihan sama, että siinä on kaksi tyyppiä, zombi totta aina keini, niin että otatko sen, jonka kanssa saat, otatko tyttöystävän, pelastatko sen vai niin kuin jonkun nuoren kaveri. Ja tota noin, niin nyt tässä, mitä mä mietin tällä hetkellä, on se, että mä ehkä lähtisin kallistumaan nyt enemmän sen Ashleyn suuntaan, juuri sen takia, että se on ärsyttävä ja että se voi ampua kolmosessa, joten me emme menetä mitään. Niin tällä hetkellä mun Shepardilla on romanssi Kaydenin kanssa. Mä kokeilen sitä, että pystyykö se romanssi jatkumaan taas Liaran kanssa. Todennäköisesti se on ohjelmoitu sillä, että se pystyy jatkumaan. Niin emme mentä siinäkään mitään. Ashley on vähän, ei ole mun suosikkihahmo myöskään. Sillä on ihan muutamia kultaisia kommentteja, mut niin kuin vähän ärsyttäviä piirteitä. Punaniska ylipäätään ja ylipäätään tämmönen rasistinen elämänkatsomuskanta, niin ei välttämättä oo mun mieleen. Niin mä lähtisin ehkä niinku tähän kallistumaan nyt tän niinku perustelujen perusteella. Sillä saa niinku enemmän vaan ehkä niinku tunnetta ja tähän niinku peliin ja seuraaviin peleihin. Et ne niinku piti valita se tyyppi, mistä ei tykätty. Et mun Shepardi alkoi heti pottuilemaan alussa niinku Ashleylle. Niin tää on tietysti se, mutta kun toinen realiteetti on sitten se, että jos niin kun Gethit saa sen pommin käsinsä, ne pystyy disaploimaan sen, että tässä ei olisi loppujen lopuksi aikaa niin kun hakea Kaydenin ja STG ja tulla sitten valtaamaan se pommin takaisin. Se välttämättä on vaihtoehto. Williams, radio Joker and tell him to meet us at the bomb site. Yes, Commander, I... It's the right choice, and you know it, Ash. I'm sorry, Kayden. I had to make a choice. I understand, Commander. I don't regret a thing. Ainoa mikä tästä puuttuu on se, että olisi voinut vielä, että tenkin väärän ratkaisun käännynkin takaisin, että se on tossa päätettävä nyt heti kerralla, että mitä tekee. Olisin ehkä sen STG kyllä tykännyt ottaa vastaan. Niistä olisi saanut vähän ehkä enemmän apua
tossa noin kolmosessa, mutta no joo. Tämä onkin aika kova poika. Okei, overloadi näköjään toimii aika hyvin tuohon. Oli aika kovia kanssa. Ashley vaan vielä säätää. Tässä menee hyvin. Saren päätti tulla paikalle. Valitettavasti silloin massa-efekti kilvet. I applaud you, Shepard. My Geth were utterly convinced the Salarians were the real threat. An impressive diversion. Of course, it was all for nothing. I can't let you disrupt what I've accomplished here. You can't possibly understand what's really at stake. Sovereign and its kind destroyed the Protheans. What else is there to understand? You've seen the vision from the beacon, Shepard. You of all people should understand what the Reapers are capable of. They cannot be stopped. Do not mire yourself in pointless revolt. Do not sacrifice everything for the sake of petty freedoms. The Protheans tried to fight, and they were utterly destroyed. Trillions dead. But what if they had bowed before the invaders? Still exist. A submission not preferable. Niin mikä olikaan se asia, mistä toi matriarkka yritti kääntää Sarenin pois? Et mikä oli se vaihtoehtona argumentti? Do you really believe the Reapers will let us live? Now you see why I never came forward with this to the council. We organics are driven by emotion. Tämä on aika vahvat kyberit muuten tällä tyypillä. Sarenilla. But if we work with the Reapers, if we make ourselves useful, se on tämän ohjuksen vastaan naamallaankin. Once I understood this, I joined Sovereign. Though I was aware of the dangers, I had hoped this facility could protect me. You're afraid Sovereign is influencing you. You're afraid he's controlling your thoughts. I've studied the effects of indoctrination. The more control Sovereign exerts, the less capable the subject becomes. That is my saving grace. Sovereign needs me to find the conduit. My mind is still my own, for now. But the transformation from ally to servant can be subtle. I will not let it happen to me. Why are the Geth following Sovereign? They believe Sovereign to be some kind of god. The pinnacle of their own evolution. But the reaction of their deity is most telling. It is insulted. Sovereign does not desire the pitiful devotions the Geth hurl at it. They are just tools, and no amount of belief on their part will change that. But as tools, they are useful. They will survive the coming invasion. If organic life is to survive, we must also prove we're useful. We must work with the Reapers. Tell me why Sovereign needs the conduit. Tell me what it is. Maybe we can find a way to stop them. The conduit
is the key to your destruction and my salvation. Sovereign needs my help to find it. That is the only reason I have not been indoctrinated. Sovereign's manipulating you and you don't even know it. You're already under its power. Tässä on aika hyvä tämä dialogi, koska kannattaa tietyt asiat sanoa nyt ja sitten niinku... Kyllä. Don't you see you are just a tool. Sovereign is using you. In the end you'll be tossed. Kyllä vetää vähän epäilystä vastustajan mieleen. Do you think you can sway me, Shepard? Do you think I haven't already thought of this? Sovereign is a machine. It thinks like a machine. If I can prove my value, I become a resource worth maintaining. There is no other logical conclusion. You were a specter. You were sworn to defend the galaxy. Then you broke that vow to save yourself. I'm not doing this for myself. Don't you see? Sovereign will succeed. It is inevitable. My way is the only way any of us will survive. I'm forging an alliance between us and the Reapers, between organics and machines. And in doing so, I will save more lives than have ever existed. But you would undo my work. You would doom our entire civilization to complete annihilation. And for that, you must die. Yeah. Ensimmäinen boss fight. No niin, saatiin kohde. Okei, ketä tulee. Destroyeri pääsi aika lähelle. Oho. Sain just ammuttua tarpeeksi vahinkoa. Ja samaan aikaan kun nää oli puhunut, Ashley oli virittänyt pommi. Hyvin toimi. Se on muuten edelleenkin aika kova nyrkki tuolla Shepardilla. Leppäkerttupommi viritetty. Aika se vahvakin on. Tuotte jo kiertoradalla. 20 kilotonnia ei kyllä räjähdä ihan noin lujaa, mutta ehkä se oli vetypommi. I can't believe Caden didn't make it. How could we just leave him down there? There was no time. I couldn't save you both. The bomb was about to go off. It should have been me, Commander. You know that. It wasn't your call, Williams. I had to choose. I chose you. I'm sorry, Commander. You saved my life. I'm grateful for that. Rama. It should have been me. Alenko was a superior officer. I would have gladly stayed behind. Get it together, soldier. Caden's blood is on Saren's hands, and when we find that son of a bitch, I'll make him pay. Hmm. Yes, sir. We'll get it done. Commander, excuse me for interrupting, but I have an idea. I think the beacon you found in Saren's base was similar to the one you found on Eden Prime. It may have filled in the missing pieces of your vision. I might be able to help you put all those pieces together. You want to join our minds again, don't you? Okay, go ahead. Relax, Commander. Embrace eternity. Tähän tuossa
livautti aikaisemmin toi Liara, että tää itse asiassa katsoo solujen geneettiseen muistiin, mikä on jännä ajatus. The images would be so intense. Liara, sinä sanoit jo sen. I need a moment to collect myself. Did the vision make any sense to you? It's a distress call, a message sent out across the Prothean Empire, a warning against the Reapers. No, olipa siitäkin hyötyä. The warning came too late. What about the conduit? There were other images, locations, places I recognized from my research. Ilos. The conduit is on Ilos. That is why Saren needed to find the Mu relay. It is the only way to get to Ilos. How come you never told us about Ilos before? The Mu relay links to dozens of systems and hundreds of worlds. How was I to know Ilos was the one we wanted? Without the cipher, the images in your visions were never clear. Only now do I recognize them as landmarks from Ilos. We need to get to Ilos. Forget it. The Mu relay's inside the Terminus systems. Alliance ships are not welcome there. Neither are Spectres. The conduit's on Ilos. That's where Saren's heading. I'll be waiting for him when he gets there. Saren will have his entire fleet orbiting Ilos. You will never make it down to the surface without reinforcements. You must alert the Council. We need a fleet to... Oh. I am sorry. The joining is... exhausting. I should go to the medical bay and lie down for a moment. We're done here. Dismissed. Commander, there's a comm buoy nearby. I can link us in if you want to report back to the Citadel Council. You know, to warn them about Sovereign. Set the link up, Joker. They need to know. Patching it through. I hope you don't plan to cut us off like last time. Niin jo, viime kerralla mä olin vähän ehkä virtsapäinen. Saren is formidable enough without an army of Krogan serving under him. Sovereign's the real problem here. The Reapers wiped out the Protheans. We're next. Yes, we saw mention of this on your report. Sovereign, Ascension Machine, a true artificial intelligence. This news is quite alarming, if it turns out to be accurate. Sovereign's a Reaper. Saren admitted it. He's playing you, Shepard. Saren still has contacts on the Citadel. He probably saw your earlier reports. Never haluaa jostain syystä uskoa. And the Reapers. It's highly possible Saren is using false information to throw you off balance. No, okei, okay, joo, on näillä perusteet. Kyllä, mutta suurin osa pelaajista ehkä pitää näitä niinku idiootteina. Sooner or later, you're gonna have to take something I say on faith, Counselor. Try to see this from our perspective, Commander. Saren is a threat we can recognize. However, as far as we know, the Reapers only exist in your visions. Our decisions affect trillions of lives. We cannot act on the accusations of a single person, even a specter. Not without solid evidence. The Council cannot take any official action here. That is why we created the specters. You have the authority to act as you see fit. If you truly believe Sovereign is the real threat, you must take whatever steps are necessary to stop it. And Saren. Good luck, Commander. From all of us. No. Kiitti tyhjästä. Joo. Nyt voitaisiin itse asiassa tähän ruveta lopettelemaan. Katsotaas lopputilanne. Eli niinku Renegadea 94 ja Paragonia olisi 84, eli selkeästi niin kuin tällä hetkellä Renegade johdossa. Näin edespäin. Maalit turhille päättäjille. Niin joo, Council, että miksi ne on niin rasittavia. Siis kyllä toi dialogi vihjaa, että niillä on niin kuin on syyt, että Saren on mestari niin kuin vale toimintansa niin kuin suojaamisessa ja
valehtelussa ja näin edespäin. Ja sitten tuo Turianien neuvoston jäsen ei taas haluaisi uskoa mitään, mitä Shepard sanoo. Että kaikki mitä sen suusta tulee on periaatteessa myrkyllistä. Dalatrassi taas on sillai niinku, en puutu ikinä mihinkään. Ja toi niinku Asarien matriarkka on sillai aina niinku tasapainottelmassa kaikkien välillä. Että niinku, niin. Se, sitä ei ikinä tyhjentävästi ehkä niinku tosiaan niinku tässä kerrota, että minkä takia ne nyt oli niinku tosiaan, mutta kun annetaan ymmärtää, implikoida, että ne ei vaan halunnut uskoa, että on olemassa oikeita uhka. Mutta täytyy joskus jatkaa vaikka ensi viikonloppuna uudestaan, tai joskus tässä välissä, jos mulla on aikaa. Kiva palata tähän peliin, yksi mun rakkaimmista peleistä, itselle tärkeitä pelejä, ja niin kuin ihan muutamaa bugia lukuun ottamatta ihan hyvä versio. Mutta kiitos katsomisesta, minä päätän lähetyksen täältä tänään.